Tervetuloa Paratiisin nettipuhelupalveluun. Esittelen sinulle nyt palvelumme käytön. Ohjeet linkin takaa löydät lisätietoa selainkohtaisista asetuksista. Testaa palvelua soittamalla testipuhelu. Puhelu on sinulle maksuton. Ennen palvelun käyttöä sinun tulee rekisteröityä palveluun. Rekisteröityminen on sinulle maksuton. Täytä ja lähetä rekisteröintilomake ja käy tämän jälkeen pikaisesti vahvistamassa rekisteröintisi sähköpostistasi. Vahvistamisen jälkeen voit kirjautua heti sisään. Nyt voit siis kirjautua sisään ja nauttia palvelusta. Aloita tutustumalla kuumiin tyttöihimme. Kuuntele myös tytön henkilökohtainen viesti. Voit soittaa puhelun tytölle, kun hän on linjalla ja vapaana. Eteenpäin pääset, kun klikkaat linjalla painiketta. Varattuna oleva tyttö on linjalla ja voit odottaa hänen vapautumistaan. Tytön omalla sivulla näet hänestä enemmän seksikkäitä kuvia. Ja voit antaa hänelle myös naisellisia lahjoja, kuulipunasta timanttisormukseen. Puhelun tytölle soitat sivulla näkyvän ohjeen mukaisesti. Puhelun aloitusnäkymä vaihtelee selaimesta riippuen. Infopainikkeen takaa löydät selainkohtaiset ohjeet mikrofonin aktivoimiseen. Nautinnollisia hetkiä sinulle.